No niin, hyvää päivää vaan kaikille. Niin otetaan nyt semmonen tilannekatsaus, mikä on polttopuutilanne nyt tällä hetkellä, kun on tämän vuoden puut tehtynä. Niin, että mikä se on kokonaisuudessaan nyt se tilanne. Aloitetaan tästä, mihinkä viimeksi jäättiin, eli nämä puut mitä täällä on, niin tuli tällä viikolla tehtyä. Niin kuin kaikki tiedämme, niin nämä kaikki tuon verran, siinä on aina 2 pinnoa vierekkäin. Niin nämä on nyt tässä viimeisimpänä menevät uuniin sitten näistä, mitä nyt on tehty. Käydään katsomassa tuolla toisessa kohtaa, että mitä muuta tänä vuonna tuli tehty. No niin, sitten täällä on kanssa tänä vuonna tehtyjä puita, niin tässä siellä on toinen pinopari tuossa. Niissä on tämmönen katto piällä. Ja sitten nuohan ne tuli tehtyä ensimmäisenä tänä keväänä. Nämä tänne. Ne on 3 riviä noita puita. Pitäisi käydä tuosta, kyllä nyt on palsamiakin näkyy nousseen tuohon ja menetään muita heiniä, niin käydään nämä niittämässä, niin tuulettusivat. On sillä tuo pressu, mutta ne sen verran taittuu. Mut siinä nyt on nämä, nuo ja mitä ensimmäisenä käytiin kahtomassa, niin on tänä vuonna tehtyjä puita. Keväämällä ja nyt sitten ihan kesällä osaan. Käydään sitten vielä kahtomassa nuo mitä viime vuonna tuli tehtyä. No niin, tässä nyt sitten mä viime vuoden tekeleet. Tässä on ihan pitkät pinot. On 2 rivissä. Nuo. Semmonen rakone on välissä siellä. Ja näitä on tämän verran tässä mitä viime vuonna tuli tehtyä, ja tuosta jo pikkusen kerkes alakottuu sisälle ajo jo. Tää ruveta tuota liiteriä nyt sitten näillä täyttämään. Se viime vuonna tuli vielä vähän enemmänkin tehtyä kuin nämä. Sitä tuli jo niinku liiteri ajettua niinku tätä myöten. Tuo alue. 1, 2, 3. 5 lavan pieltä. Silloin niin sai liiteri ihan täyteen. Silloin oli jo ihan kuivia, kun oli silloin keväällä tehtyjä puita. Ja tässä ihan hyvällä paikalla ovat silleen, että hyvin tuulettuvat tässä. Että sen verran, oliko tässä 16 vai 17 lavvoa peräkkäin aina rivissään. Niin se oli jo tuollakin ihan täynnä tuo rivi tuonne, mutta tosissaan tuli jo vähän ajeltua tuosta sisällä ja pitää nyt ruveta ajamaan näitä liiteriä, niin ne on nyt hyviä kuivia puita, niin saa tuonne liiterin, niin talvella passoo lämmitellä. Käy vähän liiterissä vielä katsomassa mitä sieltä löytyy. No niin, nyt ollaan liiterissä. Täällä on tämmönen tilanne. Tuossa on noita leiviuunipuita mulla tällä reunalla. Ja tuon verran jää polttamatta nyt viime talvena. Tämä oli ihan niin kuin tätä myöten täynnä noita
noita puita, että ei mennyt ihan niin paljon kuin toissa talvena, että oli paljon leuvompi, niin änkäsin tämän ihan täyteen, ettei lopu kesken. Niin vielähän noita jää. Sitten täällä mulla on noita hellapuita. Sitten täällä omassa kopperossaan. Niitäkin vielä jäi tuonne jonnin verran polttamatta viime talven jäljiltä. Ja sitten tässä on ollut nuo pönttöuunipuut sitten vielä erikseen, niin se on helppo, kun kaikki on eri pinoissa, niin ei tarvitse ottaa omiin kasseihinsa, niin ei tarvitse ruveta sitten selekkoamaan sitä, että mikä mahtuu ja mihinkä uuniin. Tämä oli ihan ovenpielusta asti täynnä, siinä pari pinnoa oli vielä tässä, noita pönttöuunipuitakin. Joo, tosiaan silloin toissa talvena niin liiteristä loppu puut maaliskuussa. Piti lumihangesta käydä hakemassa lisää silloin. Ei ollut ihan niin täynnä silloin, kun ei ihan ollut järjään myöten silloin täynnä tämä liiteri. Niin, ja oli vielä älyttömän kylmä se talvi silloin, niin meni sitä puuta. Niin viime vuonna sitten kun ajoin tämän täyteen, niin sitten pistin ihan oikeasti täyteen, että tässä on vaan niin kuin tämmönen käytävä alue tuossa. Se oli tuokki häkki tuolla, missä on nuo hellapuut niin ihan järjään myöten täynnä. Ja tämä tästä ovelta, se oli tämä oviaakon levyinen kaistalle, että pääsee vain joka pinosta ottamaan sitten noita puita. Niin. Mutta josko näillä nyt sitten pärjäili, sitten ainakaan ensi talvena lopu kesken. Että jos liiteristä loppuu, niin kai tulla pihamulla vielä jotta on sitten poltettavaa. Tämmönen on minun polttopuutilanne, tai meidän polttopuutilanne tällä hetkellä. Niin ootteko työ mitenkä ylivarautuneita itse vai riittääkö aina just puut? Pitäis meillä nyt ainakin riittää muutamaksi vuodeksi. Olisiko nyt 3 tai 4 talven puut tuolla ulkona vielä? Arviolta. Sittenhän tuon näkee minkälaisia talvia. Eipä mitään. Semmoista. Kiitoksia.